Tuommoinen mulla nyt sit on. Se siis, tämä on nyt se kameratelinen ja se nyt on toiminut, kun mä sen liimasin sen jalan, niin se on toiminut jo hyvin. Ja mä teen tämmöisen viritelmän, kun mulla ei nyt ole vielä sitä lediä, semmoista ledilevyä. Niin niin mä laitoin siihen nyt tämmöisen ledifikkari, mikä on todella, todella valotehoinen. En muista enää mitä asetuksia siinä oli, mutta tässä nyt on tää mun niin sanottu vlogikamera, eli se mahtuu kääntymään, niin mä näen mitä mä kuvaan tavallaan itseäni siinä ja näin, niin siksi mä haluan käyttää tätä. Ja sit tosiaan niin tää mun ledi, niin se on nyt tämmönen, eli mä oon ottanut tästä pois, tavallaan mä en tiedä, näillä on varmaan omat nimet, mutta mä otin tän pois siitä ja sit mä otin ton linssin tai lasisuojan myöskin pois, koska tää himmentää aika paljon ja sitten tää pitää myös vähän ääntä, kun sitä liikuttelee. Mutta tämän mä otin sit pois kans samasta syystä, koska se pitää ääntä. Ja se nyt ei pysy, mä voisin liimata tämänkin kiinni, mutta se antaisi vähän lisää kirkkautta, mutta sitten tää myös tekee keskelle sit siihen niinku, siihen valoalalle tulee sitten tavallaan niinku keskelle se semmonen tumma läntti. Mutta muuten se olisi vähän kirkkaampi, niin mä katsoin, että en mä tarvi tätä. Tää on nyt semmonen tasainen hieno se valoala, mikä siihen tulee, niin siksi tämä, että se on näin. Et ei se mua haittaa, että jos se nyt on tämmönen näin ja se ledi on tossa, mutta tää on todella kirkas. Kirkas on. Ja ei se nyt tässä näy. Mä laitan tonne testajaukkelille, kun mä kuvasin eilen tässä muutamia testijuttuja pimeällä tuolla pitkin kämppää. Niin mä laitan jotain videoita sit sinne. Niin näette sen, että mitä mä tarkoitan. Ja sit mä laitoin tän kameran tähän aika eteen ja sivulle, että se olisi suunnilleen samoissa kohtiin sitten sen objektiivin kanssa tai kennon, miksikä sitä sanotaankaan. Kun ei mulla ole nää termit selvillä edelleenkään, ne jää mun päähän. Mutta tosta nähdään, että se kasvaa nyt noin. Ja zoomissa sitten se kasvaa aika pitkäksi. Noin. Ja mä keksin semmoisen jutun, että jos mä haluan sen kirkkaan osan ottaa pelkästään kameraan, ettei tavallaan niin kuin näy sitä ympyrämuotoa siitä, niin mä zoomaan sen verran, että se täyttää sen kuva-alan kokonaan. Ja koska tässä on todella hyvä zoomi tässä objektiivissa, niin siinä ei ole sitäkään vaaraa, että sit se kuvanlaatu mitenkään kärsisi. Että se ei ole digitaalinen zoomi. Joo, ei kai siinä. Nyt mä olen suunnilleen niin kuin valmis. Mä laitan vielä lataukseen ton ja mä en tiedä, lähdekö mä tänä iltana seikkailemaan. Mä ajattelin mennä kuvaamaan teille noin, kun täällä on semmoinen pappilan museo, siinä on edessä semmoisia savusaunoja. Niin ajattelin, että jos mä menisin sitä savusaunaa kuvaamaan sisältä, niin se olisi aika hyvä kohde, millä testata tätä sitten tavallaan käytännössä. Joo, ei kai tässä sen kummasempia. Tämmönen lyhyt päivitys näistä mun varusteista. Tää on tosiaan nippusiteillä kiinni ja se, miksei. Mä ajattelin, että mä teippaan sen ensiksi, mutta nyt ei tarvitse sitten limata tätä näin, kun tajusinkin ottaa Nessu, mitä sä teet? Noi nippusiteet. Ja sit mä vielä kynsileikkurilla leikkasin nää hyvin lyhyeksi, niin ei sitten pääse tekemään haavoja mulle nämä osat. Mutta joo, täältä tähän.